Kiitoksia paljon kaikille. No, kiitos todella paljon. Varapresidentti Vance, puhemies Johnson, senaattori Thune, ylituomari Roberts, tuomarit Yhdysvaltain korkeimman oikeuden, presidentti Clinton, presidentti Bush, presidentti Obama, presidentti Biden, varapresidentti Harris. Kansalaiseni. Amerikka alkaa juuri nyt. Tästä päivästä eteenpäin maamme kukoistaa ja sitä kunnioitetaan jälleen kaikkialla maailmassa. Olemme jokaisen kansakunnan kateuden kohde, emmekä salli itseämme enää hyväksi käytettävän. Jokaisena Trumpin hallinnon päivänä panen yksinkertaisesti Amerikan etusijalle. Suvereniteettimme palautetaan, turvallisuutemme palautetaan, oikeuden vaaka tasapainotetaan uudelleen, oikeusministeriön ja hallituksemme julma, väkivaltainen ja epäreilu aseellistaminen päättyy. Ja tärkein prioriteettimme on luoda kansakunta, joka on ylpeä ja olla vapaa. Amerikka tulee pian olemaan suurempi, vahvempi ja paljon poikkeuksellisempi kuin koskaan ennen. Valuin presidentiksi. Olen optimistinen, että olemme uuden jännittävän kansallisen menestyksen aikakauden alussa. Muutoksen aalto pyyhkäisee maan yli, auringonvalo tulvii koko maailman ylle ja Amerikka voi tarttua tähän tilaisuuteen ainutlaatuisella tavalla. Mutta ensin meidän on oltava rehellisiä kohtaamiemme haasteiden suhteen. Vaikka niitä on paljon, ne tuhoutuvat tämän suuren vauhdin myötä, jonka maailma nyt todistaa Yhdysvalloissa. Kun kokoonnumme tänään hallituksemme kohtaa luottamuskriisin, monien vuosien ajan radikaali ja korruptoitunut järjestelmä on riistänyt vallan ja vaurauden kansalaisiltamme, kun yhteiskuntamme pilarit ovat olleet rikkinäisiä ja näennäisesti keskeneräisessä kunnossa. Meillä on nyt hallitus, joka ei pysty hallitsemaan edes yksinkertaista kriisiä kotimaassa, samalla kun se kompastuu jatkuvasti katastrofaalisiin tapahtumiin ulkomailla. Se epäonnistuu suojelemaan upeita lakia noudattavia amerikkalaisia kansalaisia, mutta tarjoaa suojaa ja turvaa vaarallisille rikollisille, joista monet tulevat vankiloista ja mielisairaaloista ja jotka ovat laittomasti tulleet maahamme eri puolilta maailmaa. Meillä on hallitus, joka on antanut rajattomasti rahoitusta ulkomaiden rajojen puolustamiseen, mutta kieltäytyy puolustamasta Amerikan rajoja tai, mikä tärkeämpää, omia kansalaisiaan. Maamme ei voi enää tarjota peruspalveluja hätätilanteissa, kuten Pohjois-Carolinan ihmeelliset ihmiset ovat hiljattain joutuneet kokemaan. Ja muut osavaltiot, jotka kärsivät yhä hirmumyrskystä, joka tapahtui monta kuukautta sitten. Tai esimerkiksi Los Angeles, jossa olemme nähneet tulipalojen yhä surullisesti riehuvan. Viikkoja sitten ilman pienintäkään puolustusta he riehuvat talojen ja yhteisöjen läpi, vaikuttaen jopa joihinkin maamme varakkaimpiin ja vaikutusvaltaisimpiin henkilöihin, joista jotkut istuvat täällä juuri nyt. Heillä ei ole enää kotia. Se on mielenkiintoista. Emme voi antaa tämän tapahtua. Kaikki ovat kyvyttömiä. Tehkää jotain asialle, joka tulee muuttumaan. Meillä on kansanterveysjärjestelmä, joka ei toimi katastrofien aikana. Silti siihen käytetään enemmän rahaa kuin missään muussa maassa maailmassa. Ja meillä on koulutusjärjestelmä, joka opettaa lapsillemme häpeämään itseään monissa tapauksissa, vihaamaan maatamme huolimatta rakkaudesta, jota yritämme niin epätoivoisesti heille antaa. Kaikki tämä muuttuu
alkaen tänään ja se muuttuu hyvin nopeasti. Viimeaikainen valintani on mandaatti täysin ja kokonaan peruuttaa kauhea petos. Ja kaikki nämä monet petokset, jotka ovat tapahtuneet, ja palauttaa kansalle heidän uskonsa, varallisuutensa, demokratian ja vapauden. Tästä hetkestä alkaen Amerikan rapio on ohi. Meiltä evättyjä vapauksia ja kansakuntamme loistavaa kohtaloa ei enää kielletä. Me välittömästi palautamme Amerikan hallituksen rehellisyyden, pätevyyden ja lojaalisuuden. Viimeisen 8 vuoden aikana minua on testattu ja haastettu enemmän kuin ketään presidenttiä 250-vuotisessa historiassamme. Ja mä olen oppinut paljon matkan varrella. Matka tasavaltamme takaisin valtaamiseen ei ole ollut helppo. Sen voin kertoa teille. Ne, jotka haluavat pysäyttää asiamme, ovat yrittäneet riistää vapauteni ja itse asiassa ottaa henkeni. Vain muutama kuukausi sitten kauniilla Pennsylvanian kentällä salamurhaaja luoti viuhui korvani läpi. Mutta tunsin silloin ja uskon vielä enemmän nyt, että elämäni pelastui syystä. Jumala pelasti minut tehdäkseen Amerikasta jälleen suuren. Kiitos paljon. Siksi jokaisena päivänä hallitsemisen aikana amerikkalaisten patriottien johdolla työskentelemme kohdataksemme jokaisen kriisin arvokkuudella, voimalla ja vahvuudella. Liikumme tarkoituksella ja nopeasti palauttaaksemme toivon, vaurauden, turvallisuuden ja rauhan jokaisen rodun, uskonnon, värin ja vakaumuksen kansalaisille. Amerikkalaisille kansalaisille 20. tammikuuta 2025 on vapautuksen päivä. Toivon, että viimeaikaiset presidentinvaalimme muistetaan suurimpina ja merkityksellisimpinä vaaleina maamme historiassa. Kuten voitomme osoitti, koko kansakunta yhtenäistyy nopeasti agendamme taakse dramaattisten tukilisäysten myötä. Käytännössä jokaiselta yhteiskuntamme osalta, nuorilta ja vanhoilta, miehet ja naiset, afroamerikkalaiset, latinalaisamerikkalaiset, aasialaisamerikkalaiset, kaupunkilaiset, esikaupunkilaiset, maaseudulla ja hyvin tärkeää, voitimme vahvasti kaikissa 7 vaankieliosavaltiossa ja kansanäänestyksen voitimme miljoonilla ihmisillä. Mustille ja latinalaisamerikkalaisille yhteisöille haluan kiittää teitä valtavasta rakkauden ja luottamuksen osoituksesta, jonka olette antaneet minulle äänellänne. Teimme ennätyksiä enkä unohda sitä. Olen kuullut äänenne kampanjassa ja odotan innolla yhteistyötä kanssanne tulevina vuosina. Tänään on Martin Luther Kingin päivä ja hänen kunniakseen tämä on suuri kunnia. Mutta hänen kunniakseen pyrimme yhdessä toteuttamaan hänen unelmansa todellisuudeksi. Teemme hänen unelmastaan totta. Kansallinen yhtenäisyys palautuu nyt Amerikkaan ja luottamus ja ylpeys ovat korkeammalla kuin koskaan ennen. Kaikessa mitä teemme, hallintomme johdattaa vahva pyrkimys erinomaisuuteen ja lannistumattomaan menestykseen. Emme unohda maatamme
Emme unohda perustuslakiamme. Emme unohda Jumalaamme. Emme voi tehdä niin. Tänään allekirjoitan joukon historiallisia toimeenpanomääräyksiä. Näillä toimilla aloitamme Amerikan täydellisen palauttamisen ja maalaisjärjen vallankumouksen. Kaikki liittyy maalaisjärkeen. Ensiksi julistan kansallisen hätätilan etelärajallamme. Kaikki laiton maahan pääsy pysäytetään välittömästi ja aloitamme prosessin miljoonien rikollisten maahanmuuttajien palauttamiseksi sinne, mistä he tulivat. Otamme uudelleen käyttöön Remain in Mexico -politiikkani. Lopetan kiinniotto- ja vapautuskäytännön. Lähetän joukkoja etelärajalle torjumaan tuhoisan invaasion. Maamme. Niiden määräysten mukaan, jotka allekirjoitin tänään, me nimitämme kartellit ulkomaisiksi terroristijärjestöiksi. Vetämäläs älinen lisäksi lakivuodelta 1798. Aion ohjata hallitustamme käyttämään liittovaltion ja osavaltioiden lainvalvonnan koko valtavaa voimaa poistaakseen kaikkien ulkomaisten jengien ja rikollisverkostojen läsnäolon, jotka tuovat tuhoisaa rikollisuutta Yhdysvaltojen maaperälle, mukaan lukien kaupunkimme ja sisäkaupungit. Ja ylipäällikkönä minulla ei ole suurempaa vastuuta kuin puolustaa maatamme uhkia ja hyökkäyksiä vastaan. Ja juuri sen aion tehdä. Teemme sen tasolla, jota kukaan ei ole ennen nähnyt. Seuraavaksi ohjeistan kaikkia ministeriöni jäseniä käyttämään valtavia voimavarojaan kukistaakseen ennätyksellisen inflaation ja laskeakseen nopeasti kustannuksia ja hintoja. Inflaatiokriisi johtuu massiivisesta ylivelkaantumisesta ja nousevista energian hinnoista. Ja siksi tänään julistan myös kansallisen energiahätätilan. Porataan vaan. Amerikasta tulee jälleen teollisuusmaa ja meillä on jotain, mitä millään muulla teollisuusmaalla ei koskaan ole. Suurin määrä öljyä ja kaasua maailmassa ja aiomme käyttää sitä. Maksamme hinnat alas, täytämme strategiset varastot jälleen aivan täyteen. Ja viemme amerikkalaista energiaa ympäri maailmaa. Meistä tulee jälleen rikas kansakunta. Se on se nestemäinen kulta jalkojemme alla, joka auttaa tekemään sen. Tämänpäiväisillä toimillani lopetamme Vihreä uusi sopimus ja me tulemme Käytä uudelleen. sähköautoja koskevaa määräystä, pelastaen autoteollisuutemme ja pitäen pyhän lupaukseni suurille amerikkalaisille autotyöntekijöillemme.
Toisin sanoen voit ostaa haluamasi auton. Rakennamme uudelleen autoja Amerikassa nopeudella, jota kukaan ei olisi voinut kuvitella mahdolliseksi vain muutama vuosi sitten. Ja kiitos kansakuntamme autotyöntekijöille inspiroivasta luottamusäänestyksestäne. Onnistuimme erinomaisesti heidän äänellään. Aloitan välittömästi kauppajärjestelmämme uudistamisen suojellakseni amerikkalaisia työntekijöitä ja perheitä. Sen sijaan, että verottaisimme kansalaisiamme rikastaaksemme muita maita, saamme tulleilla ja veroilla ulkomaat rikastuttamaan kansalaisiamme. Tätä tarkoitusta varten perustamme ulkoisen tulopalvelun keräämään kaikki tullit, maksut ja tulot. Se tuo valtavia summia rahaa valtion kassaan. Ulkopuolisista lähteistä amerikkalainen unelma tulee pian takaisin ja kukoistaa kuten ei koskaan ennen palauttaakseen osaamisen ja tehokkuuden liittovaltion hallitukseemme. Hallintoni perustaa täysin uuden hallinnon tehokkuusministeriön. Vuosi jatkuneiden laittomien ja perustuslain vastaisten liittovaltion yritysten rajoittaa sananvapautta jälkeen aion myös allekirjoittaa päätöksen, joka lopettaa välittömästi kaiken hallituksen sensuurin ja palauttaa sananvapauden Amerikkaan. Ei koskaan enää valtion valtavaa voimaa käytetä aseena poliittisten vastustajien vainoamiseen. Jotain, mistä minä tiedän jotain, ja mä annan sen tapahtua. Se ei tapahdu enää. Minun johdollani palautamme oikeudenmukaisen, tasapuolisen ja puolueettoman oikeuden perustuslain mukaisesti. Ja aiomme tuoda lain, jo palauttaa järjestyksen kaupunkiin. Ja tällä Lopetan viikolla myös hallituksen politiikan yrittää sosiaalisesti manipuloida rotua ja sukupuolta jokaiseen julkisen ja yksityisen elämän osa-alueeseen. Suomen yhteiskunnan, joka on värisokea ja ansioihin perustuvaa. tähän päivään mennessä Tästä lähtien Yhdysvaltojen hallituksen virallinen kanta on, että on olemassa vain kaksi sukupuolta, mies ja nainen. Tällä viikolla palautan palvelukseen kaikki asevoimien jäsenet, jotka erotettiin epäoikeudenmukaisesti vastustaessaan covidia. Niin, se asia. Ja minä allekirjoitan Estääksemme määräyksen. sotureitamme joutumasta radikaalien poliittisten teorioiden ja sosiaalisten kokeilujen kohteeksi palvelusaikana. Se loppuu välittömästi. Asevoimamme. Voimme keskittyä ainoaan tehtäväänsä, Amerikan vihollisten voittamiseen. Sitten vuonna 2017 rakennamme jälleen maailman vahvimman armeijan.
Mittaamme menestystämme ei vain voittamillamme taisteluilla, vaan myös sodilla, jotka lopetamme, ja ehkä tärkeimpänä sodilla, joihin emme koskaan joudu. Suuri perintöni on olla rauhantekijä ja yhdistäjä. Sitä haluan olla, rauhantekijä ja yhdistäjä. Iloitsen siitä, että eiliseen mennessä, päivää ennen kuin astuin virkaani, Lähi-idän panttivangit ovat palaamassa kotiin perheidensä luo. Amerikka saa takaisin oikeutetun paikkansa maapallon suurimpana, voimakkaimpana ja arvostetuimpana kansakuntana, joka ihmetyttää ja ihastuttaa koko maailmaa. Pian tämän jälkeen aiomme muuttaa Meksikonlahden nimeksi Amerikanlahti, ja me palautamme Suuren presidentin William McKinleyn nimi muuttuu Mount McKinnoniksi. Missä sen pitäisi olla ja mihin se kuuluu? Presidentti McKinley teki maastamme hyvin rikkaan tullien ja lahjakkuuden kautta. Hän oli luonnollinen liikemies ja antoi Teddy Rooseveltille rahat moniin suuriin tekoihin, mukaan lukien Panaman kanava, joka on typerästi annettu Panaman maalle sen jälkeen, kun Yhdysvallat, miettikää tätä, käytti enemmän rahaa kuin koskaan ennen mihinkään projektiin ja menetti 38 000 henkeä Panaman kanavan rakentamisessa. Meitä on kohdeltu erittäin huonosti tämän typerän lahjan takia, jota ei olisi koskaan pitänyt antaa, ja Panaman lupaus meille on rikottu. Sopimuksemme tarkoitus ja sopimuksen henki on täysin rikottu. Amerikkalaisilta laivoilta peritään kohtuuttomia maksuja, eikä millään tavalla reilusti, ei missään muodossa. Ja siihen sisältyy Yhdysvaltain laivasto, ja ennen kaikkea Kiina operoi Panaman kanavaa. Emmekä antaneet sitä Kiinalle, annoimme sen Panamalle ja otamme sen takaisin. Ennen kaikkea viestini amerikkalaisille tänään on, että on aika toimia jälleen rohkeudella, tarmokkuudella ja historian suurimman sivilisaation elinvoimalla. Niinpä kun vapautamme kansakuntamme, johdamme sitä uusiin voittoihin ja menestyksiin. Meitä ei pelotella. Yhdessä lopetamme kroonisten sairauksien epidemian ja pidämme lapsemme turvassa, terveinä ja sairauksista vapaina. Yhdysvallat pitää taas itseään kasvavana kansakuntana. Yksi, joka lisää vaurauttamme, laajentaa aluettamme, rakentaa kaupunkejamme, nostaa odotuksiamme ja kantaa lippumme uusille ja kauniille horisonteille. Ja me tavoitamme ilmeisen kohtalomme tähtiin lähettämällä amerikkalaisia astronautteja istuttamaan tähdet ja raidot planeetta Marsiin. Ambitio on suuren kansakunnan elinehto, ja just nyt kansakuntamme on kunnianhimoisempi kuin mikään muu. Ei ole kansakuntaa kuten meidän kansamme. Amerikkalaiset ovat tutkimusmatkailijoita, rakentajia, innovaattoreita, yrittäjiä ja tienraivaajia. Rajatien henki on kirjoitettu sydämimme.
seuraavan suuren seikkailun kutsu kaikuu sieluissamme. Amerikkalaiset esi-isämme muuttivat pienen joukon siirtokuntia valtavan mantereen laidalla mahtavaksi tasavallaksi, jonka kansalaiset ovat maan ihmeellisimmät. Kukaan ei pääse lähelle. Amerikkalaiset etenivät tuhansia mailia läpi kadun, kesyttämättömän erämaan. He ylittivät autiomaata, kipeisivät vuoria, kohtasivat lukemattomia vaaroja, voittivat villilännen, lopettivat orjuuden, pelastivat miljoonia tyrannialta, nostivat miljardeja köyhyydestä, kesyttivät sähkövoiman, halkaisivat atomin, lähettiin ihmiskunnan taivaisiin ja sijoitti inhimillisen tiedon universumin ihmisen käteen. Jos työskentelemme yhdessä, ei ole mitään, mitä emme voisi tehdä, eikä unelmaa, jota emme voisi saavuttaa. Monet ajattelivat, että oli mahdotonta järjestää näin historiallinen poliittinen paluu, mutta kuten näette tänään, tässä minä olen. Amerikkalaiset ovat puhuneet